Talouskatsaus syksy 2025. Suomi on talousahdingossa. Kriisistä voi jo puhua. Ylivelkaisen Suomen itsenäisyys häipyy. Ja ulkoaohjaus lisääntyy. Kotimaassa ei ole näkyvillä järkeviä investointeja, selviä taloutta parantavia kehitysteitä. Vain esim. Tunnin juna, eli kiinteistökeinottelujuna Helsinki-Turku on esillä suurine kuluineen. Tällaiset investoinnit ja toimet eivät kehitä koko Suomea. Se ei ole koko Suomen etu. Ja koko Suomen kehitys on tarpeen. Suomessa tarvitaan reaalipolitiikkaa. Se on Suomen kilpailukyvyn kehittämistä, parantamista. Elvytystoimina nopeita ja erinomaisia työn hinnan lasku, eli työn sivukulujen kohtuullistaminen. Ja toinen selvä kehitystie on energian hinnan alennus. Täytyy päästä eroon sähköllä keinottelusta, sähkön siirtokeinottelusta. Täytyy tarjota tasaista, järkevää, edullista energiaa kylmään pohjoiseen maahan Suomeen. Näin kilpailukykymme säilyy ja maa kehittyy. Hyvää syksyä ja hyvää alkavaa talvea. Palaamme talvella asiaan.